Moikka kaikki ja tervetuloa seuraamaan uutta videota. Ja tässä videossa päästä seuraamaan mun kisapäivää, nimittäin mä oon huomenna menossa kisaamaan. Nyt on siis perjantai ja huomenna on lauantai, eli huomenna on vissiin 26. päivä helmikuuta. Ja mä kisaan tosiaan Exin kanssa Little Horse Eventsissä. Ja nyt on siis kisoja edeltävä päivä ja mä oon just tässä aloittamassa tekemään Exille sykeröitä ja laittamaan sen muutenkin valmiiksi kisoja varten, joten me päästään vähän seuraamaan valmisteluja ja pientä pakkailua ja sitten myös mun huomista kisapäivää. Nyt tosiaan Exi on saanut sykeröt. Tein tämmöset ihan perus, meni vähän joku päälle puoli tuntia. Ja joo, mä ajattelin, että mä teen myöhemmin tutoriaalin, miten voi tehdä sykeröt. Niin joo, mutta mulla on itselläni tämmönen ihan toimiva tekniikka, mutta mä en vaan osaa tehdä semmosia sykeröitä, jotka olisi tälleen, vaan mä teen aina tämmösiä pystysykeröitä. Mutta seuraavaksi mä laitan Exille vielä suitset. Tosiaan moikka kaikille ja tervetuloa seuraamaan mun kisapäivää. Mä näytän vielä ihan sikavasunneelta. Mä oon herännyt joku tunti sitten, mutta mä väsytti silti. Kello on nyt 9 ja mun pitää lähteä jonkun 20 minuutin päästä bussipysäkille. Ja tänään on siis luvassa kisat Exin kanssa. Little Horse Eventsit, niin kuin mä tuossa alussa jo sanoinkin. Mutta joo, mennään sinne kisaamaan 3 luokkaa, eli helppo B, sitten 40-50 tyyliä ja 40-50 aika. Koska siellä ei ole ollut semmosia hyviä luokkia, niin mennään sitten tommosella hyvällä ja rennolla vuoden aloituksella. Ja kisat alkaa parin tunnin päästä. Ja katsotaan kuinka paljon niissä menee aikaa. Mä toivon, että ne ei mene mitenkään kauhean myöhään, koska kisojen jälkeen mä jään vielä mun kaverin kanssa kaupungille, koska me tehdään yhtä meidän Espanjan tehtävää. Niin joo, mutta mä tein tosiaan Exille sykeröt, se näkyy tuossa, ja siinä on myös Hani, joo, mutta tein sille eilen sykeröt ja laitoin sen valmiiksi, mutta tänään mun pitää vielä pakata kaikki loput tavarat, eli mä teen itselleni eväät, sit kaikki Exin tavarat, ja pitää ottaa noi sisäkengät, jotka en itse saatu estettä kultaväkkeeltä, ja sitten pakkaan kisamaksuun ja kaikki tollaiset jutut. Sitten pitää vähän vesiä meidän piharakennusta. Mutta ja joo, tervetuloa seuraamaan mun kisapäivää. Kisapaikalle mulla on noin vähän yli tunnin matka sinne, koska ne ei ole täältä kauhean. Siinä on aika kaukana meiltä. Ja pakkasin kaikki. En kuvannut hirveästi, koska ei ole oikein mitään kuvattavaa. Mutta nyt siis on matkaa kisoihin. Ja mä menen oikeastaan kaikissa luokissa, mihin mä osallistun niin ekana. Ja tosiaan kisojen ekan luokkana on helppo B, jossa mä menen ekana. Se on ihan superkiva. Joo, mutta nyt tulee kohta bussi, jolla mä pääsen sitten keskustaan. Eikö se hyvä? Mun kisaväri on tänään sellaista mustavalkoinen. Oh my god. Ei se pysy siinä, sun kalatti silleen hyvin. Mä yritän ottaa hyvin. Näin. Mä sain ennen tietää, että kun mun äiti oli siellä Lapissa, Joo. niin ne on kattonut mun isovanhempia serkkuja, joka on mun YouTube-videoita. Kiva. Tai siis en mä tiedä, onko se mistä kiva. Joo.
Tää valaistus on nyt ihan aivan parhain. Mä oon täällä suoraan auringon edessä kävelemässä. Mutta nyt on tosiaan kisat mun osalta ohi. Meni ihan hyvin. Kisasin 3 luokkaa sieltä 2. Ja sain myös Tinon takaisin, koska se oli Kullalle Välkkällä 1 päivän kunnostuksessa. Ja mä oon nyt kävellyt Bussinsäkille vähän seuraavaksi keskustaan. Ja siellä me tehdään mun espanjatehtävää mun kaverin kanssa. Ja varmaan päivään jotain muissa tehdään. Ja joo, meni ihan kivasti. Sijoituin 40-50 tyylissä 3. ja ajassa 2. Ja joo, ja koululuokassa ei tule sijoitusta. Mutta joo, se meni mun mielestä ihan hyvin, mutta ei tietenkään aina voi sijoittua. Ja joo, ja oli kyllä kisapäivä. Tämä oli vähän nopeampi, koska yleensä mä kisaan joku 6 luokkaa. Ja nyt toi vaan sitten 3. Kiva tämmönen rento niin kuin kisakauden aloitus tälle vuodelle. Ja nyt keväällä on itse asiassa tiedossa käydä paljon kisoja. Ja joo, nyt olen siis matkalla Bussinsäkille ja sieltä sitten sinne keskustaan, niin kuin mä sanoin. Ja jos aurinko on vielä silloin, kun mä tuun kotiin keskustasta, niin mä ajattelin ottaa heti noita palkintokuvia, koska on parempi saada silleen ne heti pois alta. Tosiaan mä tulin äsken tähän Bussinsäkille ja mulla on tässä vielä sen verran aikaa, että mä sain äsken otettua palkintokuvat Existä. Ja joo, mä en tiedä, niistä tuli ihan ok. Voin laittaa kuvat niistä tähän sitten, kun mä editoin tätä videota, joo. Tosiaan mä oon tullut kotiin joku tunti sitten. Kello on nyt vähän yli 7, eli mulla meni tuolla kisoissa ja sitten kaupungilla 8 tuntia. Eli ihan sikakauan. Ja mä oon tässä vaan laittanut tavarat paikoilleen ja ollut puhelimella. Kisat meni ihan hyvin. Kisasin 3 luokassa, sijoituin 2. Ja eli ekana oli siis helppo B, siitä tuli hyvä rata, mutta ei sijaa. Sitten oli 40-50 cm aika. Ja siitä tuli, mikäs se oli, 3. sija. Ja sitten oli vielä 40-50 cm tyyli ja siitä tuli toinen sija. Ei kun toisinpäin. Joo, eli 40-50 cm ajassa tuli toinen sija ja tyylissä tuli 3. sija. Joo. Ja joo, on ihan tyytyväinen kisasuoritukseen. Ja sain myös siis Tinon takaisin, joka oli Kullalla Välkkällä kunnostuksessa. Silloin uusittiin siis silmäharjat, täyttökepitys, sieraimet ja sitten kävin myös pesulla, NS-pesulla. Ja kiitos tosi paljon Kullalle Välkkälle, jotka sen kunnostivat. Nyt on kuin uusi poni taas mulla. Ja joo, voin itse asiassa tässä vielä laittaa tähän näytölle kisakuvia ja sitten myös kuvan, että miltä Tina näytti ennen kunnostusta ja miltä se näytti sen jälkeen. Koska lopputulos on aika erinäköinen, joka on kyllä siis tosi hyvä juttu. Ja joo, no ei mulla oikein ole muuta. Käytiin sitten kaupungilla tekemässä mun espanjatehtävää, tai meidän espanjatehtävää mun kaverin kanssa. Ja sitten shoppailtiin ja tälleen. Ja joo, mä en tänään oikein enää tee mitään silleen ihmeellistä. Menen varmaan nukkumaan kohta, koska väsyttää aika paljon. Joten kiitos, jos sä oot seurannut mun kisamaideita näinkin pitkälle. Mulla oli tosi kiva kisapäivä. Kiitos kisoista ja kaikille, jotka oli mun seurana siellä kisoissa. En muista kaikkia, mutta niin. Ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Eli pistä peukut pystyyn, jos tykkäsit videosta. Ja muista tätä mun kanavassa, että olisitte vielä tehnyt. Ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Moikka!